No, me täällä pelipuolella harjoitellaan tekemään pelejä ja pääasiassa kaiken näköistä, mikä liittyy peliteollisuuteen, mutta tästä voi myös suuntautua niin kuin elokuva-alalle ja tässä on niin kuin monia eri mahdollisuuksia jatkaa sitten. Pelikoulutuksen vaatimuksena on, että on hyvä kuvaamataito, kuvallinen ilmaisu, piirtäminen, joka tulee sitten tärkeänä teksturoinnissa. Hyvä hahmotuskyky, joka tulee sitten mallintamisessa esille. Tulevaisuudessa aion suuntautua totta kai pelialalle, mutta muita mahdollisuuksia mielessäni ovat myös TV- ja elokuvapuoli.